Joo, tosiaan aina kun mä puhun näistä maahanmuutta- ja monikulttuurisuuspalveluista, niin haluan ihan ensin alkuun muistuttaa, että mistä me varsinaisesti puhutaan, kun puhutaan maahanmuuttajista. Hirveän helposti siitä tulee semmoinen yksi yhtenäinen ryhmä, maahanmuuttajat tai monikulttuuriset perheet, mutta pitää muistaa koko ajan, että se pitää sisällään ihan hirveän monimuotoisen tai hirveän monimuotoisuuden jo itsessään. On hyvin erilaisista syistä, hyvin erilaisista lähtökohdista ja hyvin erilaisilla valmiuksilla Suomeen tulleita ihmisiä. Ja tietysti kun puhutaan vielä maahanmuuttajataustaisista, niin pitää sisällään myöskin sitten niin kuin Suomeen muuttaneille vanhemmille Suomessa syntyneet lapset, jolloin niin kuin sekään, että on muuttanut jostain ulkomailta Suomeen, niin ei ole niin kuin semmoinen yhdistävä tekijä. Mutta tosiaan se on semmoinen hyvä pitää aina mielessä, kun me suunnitellaan palveluita, kun me palveluissa kohdataan ihmisiä, niin me ei kohdata maahanmuuttajia, vaan me kohdataan lapsia, nuoria, vanhempia. Se maahanmuuttotausta voi olla asia, joka tuo siihen jotain omia lisämausteen tai sitten yhtä hyvin voi olla tuomatta. Aha, me ei olla ihan vielä tässä aiheessa tuolla, mutta jos nyt sen verran sanon, että Pirkanmaalla me ollaan oikeastaan otettu tämä maahanmuutto- ja monikulttuurisuuspalveluiden, nyt tuolla ruudulla tapahtui jotain, mutta tuolla ei. No niin. Hyvä. Mistä se dian pitäisi vaihtua? Noin. Pirkanmaalla on tosiaan otettu lähtökohdaksi se, että ei lähdetä kehittämään niinkään mitään nimenomaan maahanmuuttajille suunnattuja omia erityisiä palveluita, vaan lähtökohdaksi on otettu se, että tämä näkökulma pyritään integroimaan osaksi kaikkia palveluita ja toimintoja, ja erityisesti nimenomaan tuo perhekeskustasolla. Toki myös sitten paljon on sovellettavissa ja on tehty yhteistyötä myös erityisen ja vaativan tason palveluiden kanssa. Ja tässä on nyt hyvin lyhyesti tuon esiin niitä lähtökohtia, niitä asioita, että mitä se käytännössä sitten tarkoittaa, kun tämä maahanmuuttaja- ja monikulttuurisuusteema integroituu sinne osaksi sitä perhekeskustoimintaa. No ensin tietysti se, että sille on olemassa tietty lakiperusta. Se ei siis niin kuin perustu mihinkään pelkkään hyvään tahtoon, niin kuin se ehkä useasti vielä nykyään on ollut, vaan että sillä on selkeästi määritelty lakiperusta, esimerkiksi kotouttamislaki, mitä ei ehkä useinkaan osata huomioida näissä, että kun mietitään, mitkä lait määrittelee esimerkiksi lasten ja nuorten ja perheiden palveluja, niin se kotouttamislaki on ehkä semmoinen, mikä sinne ei usein ihan automaattisesti, kyllä sitä ei osata sinne listata. Mutta se ei ole mikään kauhean pieni juttu, että jos ajattelee tätä otsikkoakin, että perhekeskuksen tulisi toimia sitten tulevaisuudessa, niin sen kotouttamisen tukijalkana nimenomaan lasten, perheiden ja nuorten osalta, niin se ei ole mikään kauhean pieni vastuu, mutta sille on tosiaan olemassa ihan selkeä lakiperusta. No siihen liittyy tietysti se kaikki kotouttaa toimintakulttuuri. Et jos ajatellaan, että ihan kaikissa palveluissa perhekeskus on se, jonka tulisi niinku tuottaa se semmoinen perustason tuki siihen kotoutumiseen, niin se toki tarkoittaa myös silloin sitä, että kaikkien työntekijöiden pitää osallistua siihen kotouttamiseen. Eli se ei ole niin kuin eriytetty se osaaminen, että siellä on ne neuvolassa vaikka on se tietty terveydenhoitaja, joka ottaa ne kaikki maahanmuuttajat vastaan. Et hyvin paljonhan se nykyään on eriytetty aina, jotenkin ajatella, että se on jotenkin niin haasteellinen ja vaikeasti jotenkin haltuun otettavaa, että pitää olla jotain erityisasiantuntemusta, ja niinhän se ei ole, vaan sen tulisi olla ihan kaikkien asia samalla tavalla. No sitten se edellyttää tietysti monikulttuurista osaamista, että ammattilaisilla on perusvalmiudet työskennellä myös maahanmuuttajien kanssa. Tietysti sitten on tilanteita, missä tarvitaan sitä erityisosaamista, ja kaikilla ammattilaisillahan sitä ei tietenkään voi olla, eikä tarvi olla, mutta se sitten edellyttää, että on nämä toimivat tuki- ja konsultaatioväylät, mistä sitten ammattilaiset saa tukea tarvitessaan. Ja sitten tietysti se, että mitä tahansa palveluja ja toimintoja me ollaan suunniteltu, niin niissä pitää huomioida myös se, että kuinka ne on ihan oikeasti saavutettavissa, myös esimerkiksi vieraskielisille. Jos meillä on vaikka jotain puhelinpalveluita tai palveluita, jotka perustuu vaikka esimerkiksi ajanvarausjärjestelmät on yksi tämmöinen, mikä nykyään aiheuttaa ihan hirveästi ongelmia silloin, kun se täytyy vaikka aikaa, et saa mitenkään muuten kuin soittamalla sinne. Ja jos et osaa suomea, etkä osaa englantia, niin ihan se pelkästään lääkäriajan varaaminen voi olla todella vaikeaa. Eli silloin se ei ole niin kuin ihan oikeasti saavutettavissa se palvelu. No sitten niitä
varsinaisia tuotoksia. Tänne nyt on listattu myös nämä, mitä me ollaan suunniteltu kuntien LAPE-ryhmille vastuutehtäviksi, mistä kuntien tulee huolehtia, tuli sitten sote- ja maakuntauudistusta tai ei. Nämä tietysti perustuu hyvin paljon tuohon äskeiseen, se meidän tosiaan se keskeinen ajatus on ollut se, että näitä on integroitu niin kuin tavallaan semmoisia pieniä näkökulmia, pieniä palasia osaksi näitä kaikkia muita kehittämiskokonaisuuksia, mutta sitten lisäksi meillä on tehtynä tämmöisiä ikään kuin täsmätuotoksia sitten vielä tähän tueksi. Mä käyn nämä ensimmäiset läpi sillain vähän tiiviimmin, niin sitten jää hiukan aikaa käydä perehtyä tarkemmin sitten yhteen näistä. Me ollaan koottu tämmöinen koulutuspaketti, maahanmuuttajaperheiden kohtaaminen, ja toteutettu sitä 4 eri pilottikunnassa. Siinä on tosi keskeisesti ollut mukana kokemusasiantuntijat sekä suunnittelemassa sitä sisältöä, että myös sit toteuttamassa sitä paikan päällä. Ja siitä nimenomaan ollaan saatu hirveän paljon kiitosta, että se ei ole perustunut meidän, niin kuin tarkoituksena oli totta kai tuottaa sitä tietoa ammattilaiselle ja lisätä sitä kautta valmiuksia, mutta myös se, että madalletaan myös ammattilaisten kynnystä sen työn tekemiseen. Et paljonhan me puhutaan siitä, että me tehdään asiakkaille matalan kynnyksen palveluita, mutta samalla pitäisi myös muistaa se, että myös ammattilaisilla pitäisi olla mahdollisimman matala kynnys toteuttaa ja tuottaa sellaista palvelua kuin mitä me toivotaan. Ja tässä niin kuin nimenomaan se oli se kohtaaminen ja se vuorovaikutus meidän kokemusasiantuntijoiden kanssa, mikä niin kuin toi sitä ihan siihen käytäntöön. Sitten me ollaan koottu tällaista perheiden kotoutumisen tukemisen verkostotyön mallia. Se on vielä hiukan kesken, mutta 2 eri paikkakunnalla. Ja tarkoituksena on nimenomaan koostaa semmoinen verkostotyöskentelyn malli, että miten saadaan koppia sellaisista perheistä, joissa esimerkiksi monesti on kyse sellaisista perheistä, joissa toinen tai molemmat vanhemmat on kotona. Ja tarvitsisi niin kuin se perhe siihen kotoutumiseen semmoista suunnitelmallisempaa, systemaattisempaa tukea. Niin millä keinoin saadaan niin kuin koppi siitä perheestä ja mikä on kunkin toimijan rooli sit siinä verkostossa. Myös on tarkoituksena koota tämmöinen monikulttuurisuustyön avainhenkilöverkosto alueittain ja ajatuksena se, että siellä olisi nimenomaan näistä eri tahoilta varhaiskasvatuksesta, kouluista, neuvolasta, sosiaalipalveluiden puolelta tämmöiset avainhenkilöt, jotka osaa nimenomaan siihen substanssiin liittyen neuvoa asioissa. Että nykyäänhän meillä on joissain kunnissa täällä Pirkanmaalla, meillä on esimerkiksi maahanmuuttajatyön koordinaattoreita tai mikä se nimike nyt sitten onkin missäkin kunnassa, mutta se on pääsääntöisesti se työpiste on aikuissosiaalityössä tai työllisyyspalveluissa ja se, että ei välttämättä ole niin kuin sellaista kompetenssia neuvoa vaikka nimenomaan varhaiskasvatukseen liittyvissä asiakastilanteissa tai neuvolassa johonkin hoitotyöhön liittyvässä asiassa. Mutta nimenomaan, että nämä avainhenkilöt toimisivat sitten tukena, nimenomaan ammattilaisten tukena ja konsultoi sitten tarvittaessa. Sitten meillä on tämä työkalupakki, joka on koottu monikulttuurisen työskentelyn tueksi. Ja sitä mä voin esitellä teille nyt tässä lyhyesti vähän tarkemminkin. Se on tämmöinen linkkipaketti, joka on teemoteltu alueittain. Siellä on, niin kuin eri näille, siellä on varhaiskasvatukseen, kouluun, terveyteen liittyvää tietoa koottu. Ja se täyttää itse asiassa, siinä on aika monta tarkoitusta tällä paketilla. Ensinnäkin sinne on koottu yhteen tämmöistä tietoperustaa ja materiaaleja ammattilaisten tueksi, menetelmiä myöskin siihen työskentelyyn. Sitten siellä on myös omakielistä materiaalia, jotka on asiakkaille tarkoitettuja. Sitten siellä on listattu tämmöisiä erilaisia sähköisiä palveluita, mitä on saatavissa ihan valtakunnan tasolla ja sitten täällä Pirkanmaalla. Sitten siellä on myös nämä erilaiset, mitä täällä maakunnassa meillä on saatavilla tähän maahanmuutto- ja monikulttuurisuustyön osaajia ja sitten myöskin valtakunnallisesti. Eli tässä taustalla oli se, että huomattiin, että meillä on oikeasti ihan hirveän paljon erilaista materiaalia, meillä on paljon sitä osaamista, meillä on paljon toimijoita, mutta se ongelma on siinä, että ei me osata niitä näissä nykyisissä palveluissa hyödyntää. Me ei tiedetä niiden olemassaolosta. Ja sen takia tämä on koottu. Ja nimenomaan siitä näkökulmasta, että tässä ei ole niinkään sellaista yleistä pohdiskelevaa tietoa ja materiaalia, vaan tämä on nimenomaan koottu sitä silmällä pitäen, että tässä on semmoista materiaalia, mikä auttaa siinä käytännön työssä.
onneksi mä nyt sitten laitoin tänne nämä myös dioina. Tämä löytyy siis varsinaisesti tuolta Lape Pirkanmaan maahanmuuttajapalveluiden sivuilta, sivupalkista tämä työkalupakki, linkki. Mä nyt näytän täältä pikaisesti jotain, ette varmastikaan ehdi katsoa sen tarkemmin sisältöä, mutta ehkä ennenkin noita otsikkoja ennemminkin kannattaa katsoa. Täällä on siis myöskin sen suunnittelun informaatio-ohjauksen tueksi. Käännetäänpä vähän näin. Niin täällä on lueteltu siis sekä valtakunnan tason että sit Pirkanmaalla niitä maakunnallisen tason toimijoita ja myöskin niitä lakiperusteita, että mistä hirveän paljon epäselvyyttä siitä, että kenelle maahanmuuttajalle, millä perusteella kuuluu mikäkin palvelu, niin täältä löytyy myös linkkejä sinne. Sitten täällä on lueteltu erilaisia tahoja, mistä voi pyytää Pirkanmaalla koulutusta aiheeseen liittyen. Täälläkin on nostettu esiin myös nämä, meillä on Pirkanmaalla koulutettu kokemusasiantuntijoita tekohankkeessa, niin kaikessa oikeastaan tämmöisissä koulutuksissa tai jonkun yksittäisen työpaikankin sisällä, kun mietitään jotain maahanmuuttajille suunnattua palvelun kehittämistä tai muuta, niin kannattaa ehdottomasti hyödyntää kokemusasiantuntijoita. Täällä on yleistä perehdysmateriaalia, myös semmoisia hyvin lyhyitä videoklippejä, mitä on helppo ja nopea jossain vaikka työyhteisöpalavereissa hyödyntää. Ja sitten tosiaan tämmöisiä konsultaatiotahoja, mistä saa konsultaatio, mistä voi kysyä apua, tukea, neuvoa. Tämä omakielinen ohjaus- ja neuvontapalvelu on semmoinen, mihin kannattaa kyllä kiinnittää joka paikassa huomioon. Jos siihen ei ole omia resursseja, ei pystytä järjestämään sitä varsinaisesti, niin sitten ainakin tuoda esiin, että meillä on myös tämmöinen valtakunnallinen palvelu, joka on siis kunnille aivan ilmainen käyttää tämä infolango. Lisäksi meillä on Pirkanmaalla on tämä maahanmuuttaja-infomainio tuottaa sellaista palvelua tällä alueella. Asiakkaalle. Siis nämä asiakkaalle suunnatut materiaalit, palvelut on sellaisia, mitä on saatavilla monilla eri kielillä. Vuorovaikutuksen tueksi erilaisia materiaaleja. Täällä on myöskin tuotu esiin tämä etätulkkauspalvelu, mitä kyllä kannattaa ottaa ehdottomasti käyttöön. Mielenterveyteen liittyen on aika paljonkin erilaista materiaalia. Se konsultaatiomahdollisuus on tietysti se, mikä ehkä monet ammattilaiset kokee hyvin tärkeänä. Et kun on itselle vieras aihepiiri ehkä ja kokee tarvitsevansa siinä apua ja tukea, niin sitä on myös sitten saatavilla. Varhaiskasvatukseen, kouluun, nuoriin liittyen erilaista materiaalia. Ja sitten nuorille täällä Pirkanmaan alueella, minkä näköistä toimintaa tukee on nuorille saatavilla. Ja tämähän on semmoinen, että on koottu tavallaan ajatellen sitä, että missä tahansa kunnassa Pirkanmaalla voidaan tätä hyödyntää. Tietysti jokaisessa kunnassa on sitten vielä lisäksi saatavilla omanlaisiaan palveluita. Niitä ei ole tässä suoranaisesti kerrota, koska siinä päivittämistyössä olisi ihan hirveä homma. Mutta täältä kyllä löytyy sitten linkki siihen, että missä on kerrottu eri kuntien, esimerkiksi järjestöjen ja seurakuntien toiminnasta. Terveyteen liittyvää materiaalia ja perheeseen ja vanhemmuuden tukemiseen. Se vanhemmuuden tukeminen on nimenomaan semmoinen aihepiiri, mihin on pyritty kiinnittämään paljon huomioon, koska se on nykyään niin hirveän hataralla pohjalla tässä kotoutumisen tukemisessa. Sitten myös vanhemmille perheille suunnattua toimintaa ja tukea, ja lopuksi on sitten vielä koottu asumiseen liittyviä linkkejä. Tällainen lyhykäisyydessään. Tätä tietysti pystyy sitten ottamaan käyttöön myös niin kuin, tai soveltamaan muissakin maakunnissa sen, kun vaan sinne muuttaa sitten oikeat toimijat ja linkit, mitä on missäkin sitten käytettävissä. Kiitos.